Jaa, saatiinko me 2 killiä? Se on nyt täällä sitten. Battlefield 4. Hyvää iltaa kaikille. Ja vähän ensi fiilistelyä videota. Eli jos nyt ensin säädän tässä hieman asetuksia. Audio, kas niin. Eli mikäs täällä nyt sitten on asetuksen tilanne? Tällainen. Kas niin. Mä nyt katoin Juu, on tässä vähän tämmöstä lagia. Eli samanlaista kuin tuolla betassa, eli ei ole ihan saanut korjattua tätä, eli niin kuin näette, tässä on pientä nykimistä. Mutta ei todellakaan niin pahaa kuin tuolla betan puolella. Eli tästä nyt tulee tämmönen ihan pieni, noin 10 minuutin video, ensi fiilistely videota, jossa mä kerron vähän, että millaista sarjaa mä aion tehdä. Oliko se vaan alkulagia? Voisiko se olla mahdollista? Joo, kyllä se on varmaan vähän muutakin kuin alkulagia. Noin, pistetään vähän hiljemmalle vielä. Joo, nyt on ihan hyvä. Eli ei tosiaan lagi... tai ei tää nyt koskaan ole lagi nyt FPS on 70 Ultralla. Ja siellä on tyyppi, siellä on tyyppi. Olisiko se niinku ensimmäisen killin paikka tässä niinku ihan kunnon Battlefieldissä? Voisiko se jopa olla niinku näin hyvä tilanne? Kaltaa. Eli mulla on nyt muutama kaveri, kenellä tää peli on, heidän kanssa sarjaa sitä tästä. Niinku huomaatte, on aika rennolla päällä täällä, että ei oo mitään tosista videota, eli haluan vaan katsoa oikeesti, että mikä se fiilis on, kun pelaa ekaa kertaa tätä kunnollista. Eli, joo, ei enää paljon lagi, eli ihan hyvä. Joo, ne saatiin putsattua sieltä. Missä täällä on muuta? Aika pieni kenttä on, ois ehkä voinut vähän paremman valita, mutta ei se haittaa, mä veikkaan, että tuolla kukkulalla on joku. Ei ollut. Tosiaan mä veikkaan, että nyt tulee aika sama tilanne, kun mä tiedän silloin, kun mä tein ekan Battlefield 3 videoita, niin te tykkäsitte niistä tosi paljon, johtui siitä, koska se oli mulle uusi peli, mä tykkäsin pelata sitä tosi paljon, ja nyt on sama tilanne, eli mitä luultava, mitä olisi hyviä videoita. Nyt mä yritän miettiä, että mikä tässä on. Siinä on ensimmäinen kilkas, niin. Me ollaan nyt täällä vihollisen raunioissa niin sanotusti, eli Ei me kyllä tonne katolle lähetä. Joo, ehkä me lähdetään ulos, siellä oli aika paljon tyyppiä. Mulla on medikitti kolmosessa, okei. Joo, nyt meitä ammutaan takaapäin. Joo, älkää tappako. Joo, nyt meidät saatiin. Sniperi. Se oli tuolla meidän takana. Joo. Jep. Tässä nähtävästi emblemeitä voi tehdä nykyään, tommonen mukavan näköinen kaksimielinen emblemi oli hänellä. Spawnataan tää helikopteri vai? Ei, me päästykö siihen. Mennään tähän skootteriin. Ei, kun mikä mönkki onkaan. Eli muutama kaveri omistaa tämän pelin jo, niin heidän kanssaan sitten tulee videoita, että en uskottu, että mä tästä mitään semmoista niin sanottua sarjaa aloita, että ihan vaan normaali pelailua ja silleen. Mutta katsotaan nyt, tää on tosi pieni kenttä tosiaan, eli tosi pieni kenttä on. Tää mä en sit tiedä kuinka pitkällä se tonne taakse tavallaan. Tai tonne eteenpäin vielä jatkuu, mutta tosi pieneltä näyttää sille. Mutta ei haittaa, se on monipuolista, että olihan tossa Bäfä kolmosessakin noi Nosar-kanaalit. Mutta ne oli sitten aika pienet jo. Eli pientä lagia on ilmassa tämmöstä, mutta ei sen myöstä, ettei sitä pystyisi kestämään. Mennään sit Joo, siellä oli tyyppi. Oli vähällä, ettei itsekin kuoltu. Tää lähellä on. Tässäkin tässä näytä noita tankkeja olevan. Ei näytä, mutta ihan hyvät ensifiilikset on, että niinkun... Ai kaakeli, joo. Okei, tässä on helttiä tälleen kymmenys kerrallaan. Nice. Ehkä vähän liikaa noita nimiä on tossa tiellä. Ensimmäinen negatiivinen juttu. Jotenkin tuntuu, että näitä nimiä on tossa kauheasti Että ei oikein näe noita baseja ja muita, mutta... Aha, mulla on kolmosessa ja nelosessa. Jaha, sitä en osannut blokata. Eli yritin katsoa, että missä mulla on toi
defibrillaattori, mutta nähtävästi mulla ei sitten niitä ollut. Mutta niin kuin näette, niin ihan tämmöistä rentoa pelailua ei oteta nyt mitään rageja, kun ei yritetä tosissaan. Mä yritän nyt vaan tutustua vähän tämän systeemin, että miten tätä pelataan. Joo, first aid pack vaihdetaan defibrillaattoreihin, jos pystyy. Pystyykö? En ole unlockannut, okei. En ole unlockannut. Eli tää on ihan beta-vaiheesta, niin kuin, että beta saa unlockattuja aseita tai attachmentteja, niin ei sitten tähän saa, okei. Me voitais ottaa tästä tämmönen auto. Joo, mä tää on aika hyvin tää rattisysteemikin vaihdettu, eli tota, se oli aika jännän näköinen tuolla Baffa kolmosessa, mutta nyt näyttää ihan hienolta. Onko tässä töötti, on aika lailla saman kuulonen. Töötti 5/5, ei maistu salami. Katso taas, mitä tältä kukulalta löytyy. Eli jos mä nyt on vielä sanonut tai ette ole kuullut, niin sarjaa tästä kyllä tulee. Ehkä tänään jo siis kuvaan, mutta tänään ei varmaan toista videota tule tästä. Mutta tänään kuvaan kyllä sitten lisää materiaalia. Eli tota, päästään noista striimeistä sitten eroon niin sanotusti. Ja sieltä, oho, se oli jonkin sortin granaatinheite nähtävästi. Ihan jännä äänitehos, että oli tuossa räjähdyksessä tommonen oikein basso kovaa pamahti. Mikä on varmaan ihan realistista, en kyllä koskaan tota, räjähdyksen vieressä ollut. Mutta helikopteri olisi tarkoitus nyt testissä. Testissä tämä laskuvarjohyppy. Onko täällä katollakin teen? Päästäisikö me täältä jonkin vantage pointtiin niin kuin katsomaan, että no ainakin sniputulta tulee sen verran, että joo, meitä ei onneksi tapettu tosta. Eli mä toivon, että ei snipua nyt tule. Katsotaan, jos täältä saatais joku... Jos täältä saatais joku tapettua. Sieltä ei tullut ketään ulos, siihen spawnis squad-tyyppi. Tuolla. Menisikö toi granaatti oikeaan paikkaan? Hitmarkeri tuli, sen mä tiedän. Kaakeli. No, sieltä tuli sitten joku. Toi on kyllä aika hyvä ase toi AK-12, mikä meilläkin nyt on käytössä. Tää on ihan hyvä, että ne ei vaihtanut tavallaan, tai vaihtunut, että on sama ase, sama lähtöase, koska toi M16 oli kyllä niin OP verrattuna tuohon AK-hon. Eli puhun nyt tosiaan siitä, kun Baffa 3:ssa aloitit toisella maalla, niin sulla oli eri ase kuin toisella tiimillä aina, eli se aseen kehittäminen oli vähän vaikeeta, kun aina vaihtui joka pelissä se ase, mutta sitten se tosiaan muuttui, kun tota, sai sen yhteisen aseen molemmille klasseille tai molemmille maille. Joo, eli tota, mä koitan seuraavan videon, sinne meni joku, seuraavan videon saada jotain vähän monipuolisempaa kenttää. Tossa, mä en tiedä, pitäisikö tuota senssiä vähän sen nostaa ehkä. Senssiä pitäisi vähän sen nostaa tuota, katsotaan nyt, mä testailen, mihin spawnataan nyt vaikka tuonne. Jos ei nyt siellä olla minkään. Siinä oli kyllä sitten semmoista populaa, että tuska tänne vielä joku. Tuolla tulee joku auto, mutta se ei varmaan meille lämää tee. Täällä on joku, koska Black Status pytyy tässä. No nyt me pystytään ottaa, tässä on tuolla katolla varmaan se vihollinen, joka... Joo, no se saatiin, hyvä. No me saatiin sieltä yksi. Ja sieltä yksi. Noho, siinä oli tuuriakin mukana sitten. Hyvä, hyvä. Nyt on sitä Baffan actionia kunnolla. No niin. Tulisiko täältä joku? Ei näytä tulevan. Eli tää nyt ensi fiilistelyvideo on, eli... Tähän mennessä vaan positiivisia juttuja, eli... Ja... Joo, sieltä. Toi on kyllä toi hyvä, tää aseen tarkkuus on sen verran hyvä, että tota... Tai kaikki aseiden tarkkuus, että se on niinku se, että kumpi sut näkee ensin, tai kumpi sen tähtäimet saa tuon tyymin päällä, niin se on tässäkin pelissä tosi hyvä silleen, että... Ei oo niinku enää niin paljon kyse, että mikä ase siellä on, että kumpi vaan saa sitä damagea ekana laitettua, niin se sen voittaa sitten, ja... You have been promoted. Okei, okay, nice. Otettiin snipuklassi tosta ihan testaukseen, eli...
Missä se näppäimessä? Oliko se T? Okei! Okay. Hei, tää on hieno, tää on hieno. Eli T-näppäimestä tolleen accidentally saatiin tämmönen näppäin selville. Joo. Muzzle break. Testissä on sitten uhkarohkea yritys vihollisen selustaan. Tulisiko täältä nyt joku, tai päästäisikö me jonkun selkään yleensäkin? Täältä varmaan joku tulee, missä? Ei mitään hajotu. Testissä oli... Ei mistä saatu. Testissä oli soikin osuma tarkkuus, mutta ei oikein onnistu. No perkele. Pöllivät minun tappoja täällä, vaikka mä kyllä niitä varmaan ois saanut. Tää on tää lippu, tästä pelataan teamplayerinä. Joo, vielä on kuvattava aika. Mä oon tosi huono tän bäfä. Tässä bäfässä menee aika niin sulavasti. Ei oikein tiedä koskaan mitä toi... Joo, me saatiin sieltä hyvä. Hienoa. Jaa, saatiinko me 2 killia? Oho. Siinä oli jo kollateral lähellä. Mutta en tiedä sitten. Hyvältä. Hyvin ainakin tota sniput näyttää toimivan ja äänet on tosiaan taas ihan huippuluokkaa, että... Joo, no kyllä, siitä saatiin vielä. Vähän ehkä oli lagia pinnassa, en tiedä. Pingi on 69. Ja 15 ja 6 ekassa kunnan päivä 4 pelissä, että ihan ok. Katsotaas, mitäs me tähän saatiin. Tää on aika sekava aluksi tää systeemi, millä näitä attachmentteja vaihdetaan. Ai niin, mä oon nyt saanut niitä battlepackejäkin. Pitäisikö niitä avata? Kamerus. Okei. Okay. Spas 12, 25 XP boost. Battle Emblem. Type 88 LMG:hin. Ehkä mä avaan näitä myöhemmin sitten, jos niin saisi jotain hienoa. Semmoista tiedättekö, mitä mä nyt unlockannut. Mutta noi on ihan siistejä. Eli tosiaan pre-orderista noi sain. Mä vaihdan nyt noita... Vaihdan nyt näitä attachmentteja. Eli Cobra. Joo, ja se saa pysyä. Joo, muzzle break. Kai me nyt tota voitais koittaa, ei se nyt niin... Onko nää jotain... Onkos nää jotain... pre-order juttuja? En tiedä, kai nää sitten on... Otetaan tommonen, toi näyttää siisti. Eikö nää on? Okei, eli nää pitää unlockata. Meillä on spray auto. Okei. Okay. Nice. Spawnataas tänne sitten. No, oho, oho. Ei paha spawni. Ei paha. Jonnekin mä sinne ylös kattorakenteeseen spawnisin, mutta ei mitään hajua tosta tilanteesta. Mutta sanokaa niinkun, että haluatteko te niinkun... Katsoja kysymyksiä mulla on ollut nyt aika harvoin nykyään noissa striimeissä. Eli haluatteko te niin kuin tämmösiä 10 minuutin pikku sprinttijaksoja, jos mä tavallaan niin kuin otan parhaimmat hetket ja ehkä joku aihekin mistä puhun, vai haluatteko te niin kuin että mä mitäs se nyt sanois, kun mä itse tykkäsin siitä, että mä niin kuin pitkän jakson niin kuin totta kai kun porukalla ei ole aina aikaa, niin semmoset jotkut 15 minuutin pikkupätkät, niinku missä on parhaimmat hetket, olisi mun mielestä tosi hyvä niinku idis. Mikäs ase tällä on? Tällä on joku skope tässä, okei. Okay. Tässä onkin tosi paljon zoomia tässä alkoikin, täytyy myöntää. Tosi paljon zoomia, tai sitten vaan johtuu tästä fovista, en tiedä. Taitaa johtuu fovista. Fovi on tosiaan 90 kai.
Joo. Eli aika monta kertaa käy tolleen, että tappaa molemmat toisensa nähtävästi. Ja hei, mä veikkaan, että me voitais lopettaa nyt. Niin kuin sanoin, nyt ei tule parin päivän aikana mitään muuta, eli tota... Mä teen varmaan aihekommentaryn tästä jossain vaiheessa siitä aiheesta, että minkä takia mä aloin jotain striimejä tekemään, niin silleen, koska mun kanava meni aika lailla sekaisin siinä kohtaa, kun tota, mun piti alkaa oikeasti. Mä olin kaikkia sarjoja heittämässä pois, ja sitten tätä GTA Vitosta ei tullutkaan PC:lle, koska mä olin siihen panostanut. Olin niinku ajatellut, että minkälaisia videoita tekisin kaikki valmiiksi, mutta sitten kun sitä ei PC:lle tullutkaan ihan siinä aikataulussa, niin ei voi sitten mitään. Mutta nyt kun tää Bäfä 4 tuli, niin kanava on taas raiteillaan, ja... Suunta on eteenpäin, mutta hei, ei tällä kertaa muuta. Se on moro.